No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa Varuusvarastolla videosarjan pariin. Jotka ei ole ennen nähnyt, niin Varuusvarastolla sarja on tämmönen videosarja minulla, jossa keskitytään enemmän sitten varusteisiin. Tehdään jonkun verran itse varusteita, esitellään varusteita, tai enemmänkin katsotaan se esipurasuja, niitä ensimakuja, että mitä on tullut varusteita hommattua. Huoletaan varusteita ja enemmän keskitytään tähän niin kuin tavarapuoleen sitten, entä retkeilyyn itsessään. Mutta tämänkertaisessa jaksossa katsotaan vähän minun uutta bensakeitin kalustoa, eli bensakeitin tai monipolttoainekeitin, mistä puhutaan, on keitin, joka erityisesti on niin kuin talvisaikaan kätevä. Pystytään polttamaan bensiiniä, dieseliä, lamppuöljyä ynnä muuta, ja se on erittäin niin kuin toimintavarma keitin tyyppi, ja se toimii sitten pakkasessa käytännössä sekä myös olosuhteista välittämättä, eli jos tuulee, se on hyvin tuulivarma, se ei välitä korkeudesta, eli kaiken puolin hyvä ja näppärä peli. Minulla on ollut useampia vuosia Primuksen näitä Omnifuel-keittimiä käytössä. Ensimmäinen keiti oli Omnifuel 2 muistaakseni, mutta sen sitten möin pois aikanaan, kun tuli vähän höyrähys, että pitää keventää omaa keitin kalustoa, 100 grammaa sieltä, 100 grammaa täältä, saadaan painoa pois, niin on hyvä. Ja sen jälkeen hommasin sitten tämän Omnilight Titanin, mikä on niin kuin uusin keitin heillä oli silloin. Ja sen kanssa mulla oli aina pikkusen semmoista ongelmaa, joudun putsaamaan sitä aika paljon, touhuamaan, värkkäämään. Ja se ei toiminut minusta aivan niin varmasti, kun tämmönen äärimmäisiin olosuhteisiin tehty keitin pitäisi toimia. Eli joutui huoltamaan, pumppaamaan paljon, vähän kuuntelemaan, että millä tuulella se tänä päivänä on se keitin. Ja mulla ei ollut semmoista niin kuin varmaa luottoa sitten siihen keittimeen. Muuten hyvä keitin, liekin säädöt oli tosi hyvät ja tarkat, mutta luotto vaan puuttu sitten. Joten hävitettiin sekin pois. Mutta koska jatkossakin on talviretkiä aikomuksena tehdä, niin tietysti uusi keitin tarvittiin ja sitten ei muuta kuin taas lähdettiin tutkimaan, että minkä näköistä keitinpolitiikkaa ja keittimiä sitä löytyykään sitten markkinoilta. Ja siellä kun sitten aikansa pyörittiin, niin päädyttiin sitten näihin MSR:n keittimiin. Ja minä ostin nyt itselleni 2 keitintä. Minulla on tässä tämä MSR:n XKGEX ja sitten löytyy Whisperlight Universaali sitten toisena keittimenä. Eli päädyttiin 2 keittimeen sitten. No, miksi päädyttiin 2 keittimeen? Tarkoituksena on tulevaisuudessa tehdä pidempiäkin reissuja, 2-3 viikkoa ehkä. En tiedä vielä, mutta kuitenkin, että pidempiä kovissa olosuhteissa yksin huoltamatta, niin tarvitaan sitten sitä huoltovarmuutta käytännössä. Nämähän on siis toimintavarmoja kamppeita äärimmäisen, mutta kuitenkin se, että tarvitaan sitten niin kuin se varasuunnitelma, jos jotain meneekin pieleen. Ja sitten ominaisuuksiltaan keittimet on hyvin erilaisia, ja kun semmoista niin kuin selvää kompromissia ei löytynyt, niin päädyttiin sitten sillä 2 keittimeen. Joka taas sinänsä sitten on hyvä, että esimerkiksi leiriolosuhteissa toisella keittimellä pystytään keittämään ruokaa tekemään, toisella pystytään keittämään vettä, sulattamaan lunta, niin saadaan sitten sitä samalla sitä operointia touhuttua, nopeutettua sitä omaa elämää ja arkea. Painoa toki tulee lisää, mutta on aina se varasuunnitelma matkassa. Mutta tämän videon tarkoituksena on tosiaan otetaan ensipurasut näihin keittimiin. En ole itsekään muuta kuin ihan pikkusen käyttänyt paketista auki näitä. En ole käyttänyt ollenkaan näitä. Niin täytetään putelit, pumpataan paineet, katsotaan vähän miten yhdistellään letkut paikoilleen ja otetaan ensisavut niistä sitten. Ja tässä vaiheessa sanoin jo, ollaan autotallissa, mulla on ulko-ovet auki, tila on hyvin tuuletettu, eli pakokaasu ei ole ongelma. Mutta ei kannata touhuta missään sisätiloissa muuten näiden kanssa, koska nämähän tuottaa tosi paljon hiilidioksidia palaessaan. Ja se ei ole hyvä homma sitten tuulettamattomassa tilassa. Mutta aloitetaan tällä Whisperlightilla ensinnä. Eli Whisperlighthan on pitkän linjan keitin jo MSR:llä. Ja minulla on tämä Whisperlight Universal keitin sitten, jonka ostin. Ja tää on näitä uudempia malleja ja pikkusen poikkeaa sitä alkuperäisestä Whisperlightista. Keittimen jalat on vähän erilaiset ja tässä on sitten mahdollisuus myös käyttää sitten näitä peruskaasupatruunoita. Eli mitä nyt on kierrettäviä näitä retkeilykaasuja, niin pystytään polttamaan sitten tässä keittimessä myös niitä.
Ja siihen on puteeni, eli MSR on tämmönen painepullo, polttoainepullo. Oli puoli litran pullo. Ja lähdetään sitten aukomaan, että mitä täältä paketista itsestään löytyy. Sen jälkeen sieltä löytyy ensimmäisenä pumppu, mikä tulee tuohon pulloon. Itse keitin. Sitten tulee tämmönen muovinen jalaka. Vinopino käyttöohjeita. Laitetaan syrjään. Sitten tulee alumiininen tuulisuoja sekä myös tämä pohja, lämmön heijastin siihen. Ja sitten täällä on myös tämä kaasupulloadapteri. Palataan tähän sitten kohta puolen. Ja lisäksi kuljetuspussissa on vetoketjullinen tasku, mistä löytyy tämmönen pikahuoltosetti. Eli löytyy pari O-rengasta, monitoimityökalu, pumppurasvaa tai tiivisterasvaa ja pari eri suutinta sitten erilaisille polttoaineille. Mutta siinä on pääpiirteittäin, että mitä täältä itse paketista sitten löytyy. Keitinhän on hyvin yksinkertainen, eli taittuvat jalat pyöräytetään vaan auki, jonka jälkeen sulla onkin jo keitin käyttökunnossa. Ja Whisper-Lightissahan on se hyvä puoli, eli tässä on sisäänrakennettu äänenvaimentaja, eli tämä pitäisi olla hiljainen monipolttoainekeittimeksi. Bensakeittimen huono puolihan on siinä, että koska se on paineistettua tavaraa tai paineistettua nestettä poltetaan, niin se sitten palaessaan päästää aika kovaa ääntä. Eli siinä on hirveä suhina siinä keittimessä sitten, niin tuolla sisäänrakennetulla äänenvaimentimella saadaan sitten se ääni pienemmäksi, joka taas tekee sitten teltassa keittämisen miellyttävämmäksi, kun siellä ei hirveä rakettimoottori korvan juuressa huua. Ja siitä tämä pitäisi olla ihan hyvä keitin. Ja pieni ero tässä on niin kuin Primuksen keittimiin on esimerkiksi, että tästä löytyy vain yksi liekinsäätö, eli kun Primuksessahan on täällä niin kuin keittimen puolella toinen venttiili, niin täältä löytyy vain pumpun päästä sitten venttiili. Keitin painaa minimissään bensiiniä käyttäessä 318 grammaa, ja sitten kun käytetään kaasua, niin keitin kevenee jonkun verran 268 grammaa. Mutta tämä olisi tulossa tosiaan mulla semmoiseksi niinku ruoanlaittokeittimeksi tai niinku semmoiseksi pääasiallisiksi keittimeksi. Keitellään vähän vesiä, ruokavesiä, touhutaan ruokaa. Jos joudutaan pikkusen lämpöä antamaan telttaan, niin se touhutaan sitten tällä keittimellä. Juurikin se hiljaisuuden takia ja hyvän liekinsäännön takia. Ja pitäisi olla äärimmäisen toimintavarma keitin sitten. Ja MSR:n keittimissä on sitten sisäänrakennettu, puhutaan shaker needlestä, eli kun tämä poltetaan, niin sehän nokeaa kuitenkin jonkun verran. Sitten täällä sisällä olevaa suutinta, niin kun tätä keitintä heiluttaa. En tiedä miten hyvin kuuluu kameralle, mutta täällä on niin sanottu semmoinen irtoneula, täältä löytyy täältä keittimen sisältä, joka sitten kun sitä heilutellaan tätä keitintä, niin siellä neulan piikki putsaa sitten sitä suutinta. Eli jos se lähtee vähän palaamaan huonommasti, niin muuta kuin heilutellaan keitintä, niin pitäisi lähteä sitten toimimaan paremmin. XKG on kanssa ollut markkinoilla jo hyvinkin pitkä aikaa ja on monen retkikunnan ja retkeilijän luottokampe. Tämän pitäisi olla todella tehokas polttamaan. Palaa todella kovalla lämmöllä, tehokkaasti, puhtaasti. Ja pitäisi olla tosi toimintavarma, eli ei pitäisi nirsoilla polttoaineen suhteen. Vaan tästä sanotaan, että tämä vaan toimii ja toimii ja toimii ja toimii ja toimii. Mikä on juuri noissa talviretkeilyolosuhteissa tai kovemmissa keleissä, niin on niitä ominaisuuksia, pitää tämmöisiltä vehkeiltä arvostaa, koska kuitenkin tämä pikku mööpeli tässä Pekotin niin voi olla se ainut lämmönlähe, ainut millä saa lämpöä, ruokaa tai lämmintä ruokaa, kuumaa vettä. Niin sen haluaisi, että se toimii sillä lailla niin kuin ilman mitään ihmeellisyyksiä. Mutta ei siinä. Puretaan paketista ja katsotaan mitä täältä löytyy. Laatikko. Ja täältä taas samanlaiset suojapussit. Samat alumiiniset tuulisuojat. Se nuo pohjalevyt, pumppu. Ja sitten itse keitin.
Ja sama huoltosarja löytyy sitten täältäkin. Ja täällä on sitten mukana tämmönen neulatyökalu, eli ilmeisesti tässä XKG:ssä ei tule sitä shaker needleä mukana, vaan täällä tulee sitten tämmönen pieni työkalu, missä on sitten tämmönen teräslanka tai neula, jolla saa sitten putsattua tuon suuttimen. Ja täältä löytyy sitten varasuutin tai toiselle polttoaineelle sekä myös tuo pumppurasva. Mutta hyvin samankaltainen on kyllä tämä huoltopaperi. Siinä lähdetään ottamaan XKG käyttöön tai laitetaan se käyttö valmiiksi. Eli johto otetaan esille ja sen jälkeen pyöräytetään vaan keittimen jalat ja kattilatelineet esille. Ja sen jälkeen meillä onkin jo keitin siinä käyttövalmiina. Eli hyvin yksinkertainen kapistus on kyllä tämäkin. Ja molemmissa on hyvin jämäkät nämä kattilatuet. Eli tässä kyllä pystyy isokin kattila olemaan. Tämä ei notku kyllä mihinkään suuntaan. Ja tämän pääasiallinen tarkoitus on sitten reissuilla olla tosiaan vähän sellainen kuin varakeitin. Tai jos tarvitaan tosi paljon sulattaa lunta, keittää paljon vettä, niin silloin tämä keitin pääsee niin kuin etuunsa. Tai niin kuin keittimen ominaisuudet menee niin kuin ohi taas sitten tuosta. Ja tässä ilmeisesti on liekinsäätö on hyvin onneton, eli se on niin päällä tai pois, eli tällä ei hirveästi ruokaa hauvutella. Itsekin kun tykkää ruokaa laittaa, niin tämä ei silleen niin kuin minun pääkäyttöiseksi keittimeksi ei kyllä näillä ominaisuuksilla pääse, jos sillä ei pääse tai pysty sitä ruokaa tekemään. XKG on pikkusen painavampi, 384 grammaa, mutta pakkautuu kyllä aika kompaktiin pakettiin. Eli varmasti menee, jos on sillä lailla niin paljon näiden valmiitten retkiruokien varassa, että tarvitsee vaan vettä keittää, niin silloinhan tämmöinen keitin on kyllä näppärä. Ja tämänhän pitäisi olla tosi tehokas. Mitään semmoisia veenkeittotestejä me ei ruveta tällä kertaa tekemään. Se on niin, riippuu missä lämpötiloissa se vesi on ja missä lämpötiloissa itse ollaan ja bla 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 bla. Se riippuu niin monista asioista, mutta valmistaja ilmoittaa XKG:llä bensiinillä litran keittoajaksi 2,8 minuuttia. Siinähän taas ei sitten tiedä, että minkä lämpöistä se vesi on siinä alkuun, kun lähdetään keittämään. Ja Whisperlightilla sitten valmistaja ilmoittaa 4,4 minuuttia. Eli aika iso ero on siinä veen keitossa nopeudessa, mikä taas sitten on suoranainen pitkillä reissuilla, kun että miten paljon polttoainetta tarvitaan mukana. Eli jos on tarkoituksena keittää vain paljon vettä, niin silloin ei kannata lähteä tuolla. Siis minun tapauksessa puhun tällä hetkellä vain niin omasta tilanteesta ja omasta ajatusmaailmasta. Niin, nämä ei ole mitään kiveen kirjoitettua totuuksia, mutta ne ovat tämmöisiä esipurasoja ja ajatuksia, että minkä takia näihin on päädytty. Niin jos isoja määriä tarvitsee keittää vettä, ollaan vaikka kahdestaan jonkun kaverin kanssa liikenteessä, molemmilla 3 termospulloa, halutaan niihin lämmitä vettä, 6 litraa pitää keittää vettä äkkiä, niin siinä tapauksessa XKG käyntiin ja Whisperlightilla ruvetaan sitä puuroa kahvia keittelemään siinä sivussa sitten. Mutta eikä, että siinä oikeastaan täytellään pullot, tai toisen pullon vaan täytän ja laitellaan vuoron perään sitten keitintä päälle ja katsotaan vähän, että miten se lähtee toimimaan. Pullo paikalleen. Kiristetään kunnolla, että ei karkaa bensiiniä. Ja sen jälkeen muuta kun lähdetään ottamaan vähän painetta pulloon. Eli suositellaan ensinnä paineistamaan pullo ja sen jälkeen yhdistämään vasta keitin. Ja 20 pumppausta. Ja siinäpä on 20 pumppausta. Tarkastetaan pullo. Ei näytä vuotavan mistään, eli on kiristetty ihan tarpeeksi. Sen jälkeen yhdistetään pullo.
Täältä takaa löytyy tämmönen varmistusvaijeri, joka napsautetaan tuonne paikoilleen. Ja sen jälkeen ollaankin valmiina oikeastaan käyttämään. Ja monipolttoainekeittimessä aina pitää esilämmittää tämä polttoaine. Eli lähdetään tekemässä esilämmitys. Eli päästetään tänne keittimeen pikkusen bensiiniä. Noin. Ja sen jälkeen vaan sytytetään se. Ja tässä vaiheessa tuolla on tuommoinen alla on semmonen pumpulityyny, joka on imennyt sen polttoaineen. Se palaa siinä tyynyssä tuo bensiini. Ja se nyt sitten esilämmittää. Tässä on tämä kierukka tässä päällä. Eli se niinku siellä olevaa bensiiniä nyt lämmittää. Ja nyt odotellaan tässä vaan, että tuo esilämmitys on ohi ja sen jälkeen lyödään vaan painetta sisälle. Ja otetaan, että alkaa liekit hiipumaan. Ja sen jälkeen annetaan painetta. Ja nyt siinä keitin palaa täydellä teholla. Ja antaa kyllä lämpöä tosi tehokkaasti. En tiedä miten hyvin lämpövären näkyy, mutta keitin on mansikkana jo muutama sekunti palannut. Ja kyllä tässä tehoa riittää. Liekin säätöä ei ole minkään näköistä. Elikkä ihan vähän saadaan pienennettyä. Mutta ei kyllä paljon. Näin siinä sammutetaan tämä. Eli suljetaan vaan venttiili, jolloin se polttaa letkun tyhjäksi. Ja nyt se siinä sammuu sitten itekseen. Mutta aika äänikäs, mutta lämpöä antaa kyllä ihan hillittömän määrän tämä vekotin. Että ymmärrän kyllä, että miksi on suosittu keitin ja paljon käytetään. Letku irti. Sieltä vähän tulee bensiiniä tässä pullossa. Mutta siirretään keitin jäähtymään. Ja otetaan täältä Whisper-laitti sitten tilalle. Ja liitetään pullo ja laitetaan se paikoille. Ja en ole mikään kyllä tosiaan ammattilainen näitä MSR-keittimien kanssa, koska en ole ennen omistanut, niin ei kannata ottaa niin. Tosiaan hyvin vähän, tai ensimmäistä kertaa käytänyt MSR-keittimiä, niin tää ei ole mikään silleen ohjevideo, vaan lähinnä kertailen sitten itselleni, että miten nämä toimii. Mutta sen jälkeen Whisper-laitti, sama homma. Elikkä päästetään vähän bensiiniä. Lurina kuuluu, sammutetaan ja sytytetään tuolta alta. Ja siinäpä sitten taas esilämmitys on käynnissä. Ei tää näin hiljainen voi olla kyllä tää keiti. Polttoaine on. Polttoaine on täysin auki. Palaako tämä kunnolla? Kyllä se lämpöä antaa. Todellakaan ei niin paljon anna kuin tuo XKG. Pystytään pitämään tässä kyllä kättä päällä
Mutta hiljainenhan tämä on kyllä kuin piru. Eihän tämä muuta kuin pikkusen pihisee vaan. Mutta ymmärtää kyllä mistä tulee tämä keittoajan ero. Koska tässähän kestää pitää kättä jonkun aikaa päällä. Kun taas tuolla toisella keittimellä ei kestänyt kyllä yhtään pitää. Ottaako se vähän varastoraskuja siitä nyt pois. On siinä vähän on keltaista liekkiä. Ilmeisesti. Mutta on kyllä hämmästyttävän hiljainen. Eihän tästä kuulu yhtään mitään. Ei meina uskoa, että tää oikeasti on päällä. Joko käyttäjän virhe, painetta on kyllä pullossa, polttoainelinjat on kunnolla kiinni, mutta kai tämä on näin hiljainen vaan. Jotakin antaa liekin paljon leviämälle tilalle niin se ei ole samanlainen pistoliekki kuin tuossa toisessa. Mutta kyllä siinä vaan tuntuu tehoa olevan sitten kun mennään lähemmäksi, kun se tosiaan tuommoinen kuppimainen tuo palotila, niin se sitten antaa erillä lailla sen liekin levittää, niin varmasti ruoanlaittoon on kyllä hyvä kapistus. Mutta hiljainen on. Hämmästyttävän hiljainen. No ei siinä. Laitellaan mylly pois päältä. Eli ei muuta kuin tuo polttoainelinja kiinni täältä. Ja nyt annetaan sitten vaan keittimen hiipua. Mutta nyt alkaa ymmärtämään, miksi tämä on niin suosittu. Tämäkin, koska äärimmäisen hiljainen, varmasti tehokas. Ja ei kyllä paljon teltassakaan haittaa, vaikka pöhisee. Pystyy keskustelemaan kyllä kaverin kanssa ihan normaalisti. Se on sitten, että miten vaan on tehokas polttamaan. Mutta tämmöisellä parivaljakolla sitten on tulevaisuudessa tosiaan tarkoituksena ruveta talviretkiä touhuamaan. Ja pitää näille joko itse tehdä keitinlaatikko tai joku keitinlevy tai sitten jostakin ostaa valmiina keitinlaatikko. En tiedä vielä, projektia on niin paljon muutakin, niin en tiedä jaksaako tässä ruveta metallisepän hommia tekemään sitten. Mutta aivan niin kuin äkkiseltään testattuna hyvän tuntuinen parivaljakko, jolle kummallekin löytyy niin kuin oma ekologinen lokeronsa tai käyttötarkoitus. Ja silleensä, että ei tarvinnut lähteä tekemään kompromisseja näiden kanssa, vaan sai lumensulatus, veenkeittovekottimen ja teltan lämmitys tai sitten tämmöisen ruoanlaittokeittimen. Niin varmasti hyvin täydentävät kyllä toisiaan. Mutta ei kai siinä mulla oikeastaan sen kummempaa. Mulla on tässä lähiaikoina vielä vähän retkeilyt huonona tai vähänä. Mulla tuli sieltä Kilpisjärven reissulla niin vähän keuhkotautia. Ilmeisesti joku virusinfektio oli iskenyt jo ennen reissuun lähtöä ja sitten sitä vaan luulin, että kun 30 on pakkanen, niin mikään kun ei luista, niin että siksi suksia ahkia on niin raskas ja yskittää. Aina pakkanen on pikkusen yskittänyt. Niin luuli sitten vähän, että asiaan kuuluu. Mutta kävin sitten, kun olo vähän huono, niin aika paljonkin alkoi ottamaan pumpusta ja rytmihäiriöitä oli tosi paljon, niin päivystyksessä sitten ja siellä todettiin, että on ylähengitystieinfektio ja tutkittiin sitten, että ei ole sydänlihastulehdusta tullut, mutta lääkärin määräyksestä otetaan nyt kyllä jonkun aikaa sitten vähän varovaisemmin. Tai nyt tässä muutama viikko onkin otettu varovaisesti, mutta ehkä jotain pikkuretkiä päästään tekemään. Mutta herätellään taas tätä varusvarastolla videosarjaa. Paljonhan sitä tavaraa on mitä esitellä ja touhuta, niin saadaan tehtyä tätä sisältöä ja näitähän on mukava kuvata. Meikäläinen on kyllä niin innokas ja tykkään varusteista paljon, niin katsotaan näitä aina. Mutta ei siinä. Kiitoksia minun puolesta. Minä alan täällä pakkaamaan keittimet läjään ja lähden kahvin keittoon ja editoimaan. Niin seuraavaan kertaan. Heippa!